da Mumi e eu te mando a Finlândia. Muitas flores. Bolinho. Garagem. Oliko se punainen siinä? Oli. Moi! Hei, muistatko? Mitä? Et se olisi ollut punainen tää teidän kotitalo? Juu. This window, Joo. it's opposite side, was Anneli house. Oh yeah. This one. Autotalli on rakennettu ja nää Leikkimökki. lisää leikkimökkikin on tullut kaikissa. Kivasti siinä on nurmikko leikattu sit loppuun ja tehty tälleen luonnontilaan niityksi. Ihan hyvä. Kaivat sä korvaa sillä heinällä? No se kaivaa hammastikullakin korvaa. Mä ajattelin, ui helppo. Ai. Siellä on niin pienet käytävät siellä. Että hammastikulla kaivaa korvaa. No niin, nyt me käännetään ympäri. Siis tällä tiellä ei ole kuin nämä 3 taloa. I'm filming. Say hello to Anneli. Hello. Hei Anneli. Täällä on Anneli koti, Kerttinen. Joo, Ja nyt mennään Anjan entiseen kotiin. hyvä. Lähetään Annelille kukkia. Joo. Joo. Niin. Joo. Kato, sehän kiirtopisteitä itselleen. Joo. Missä niitä saa? Just tolla lailla niitä saa irtopisteitä. Joo. Naisille kukkia lähetetään. Niin kato se tie piti mennä tästä, ne olisi halunnut tonne ja pellon tietä, mutta tuolta vähän on niin maaten päästä. Toi olisi jäänyt kokonaan, että se olisi tuolle. Ja nyt se on oikein rasitteena tuossa. Niin. Niin mikä? Toi on tää Olha a quantidade de flores. Menee läpi tuossa. Se varmaan olisikin, jos ei tässä olisi tietä, niin siihen saisi varmaan jo rakentaa. En tiedä, mutta helpompi. No ainakin on helpompi. Joo. Mutta ajan ollut tääkin varmaan lohkotaan kuin semmoisissa tonteissa, että tällä tiellä on monta taloa. Jep. Nää vuosikymmeniä, kun toikin sanoo kaverisen pelkillä. Että on sitä kuultaa, että täällä tuli E aqui, a antiga casa da Ania. Hoje casa do irmão mais velho dela. Joo, jos täällä asutaan, niin kukka niin. Joo. Tää maalattiin vuonna 2000. Koska Pave kuoli? Olikohan se 7, kun sä maalat? Aikaisemmin. Pavehan kuoli sit syksyllä. No niin, mutta en mä vuosilukua muuta. 2001, Olisikohan ollut niin? eikö 2002? Let's go. Mennään tänne ylös. No niin, nyt Varokaa, että mennään. ette kompastu mun tuolla. Polkuukin ylös. Löydettiin yksi polku. Vanha polku löytyi vielä. Sitten talon vieressä onkin sitten toista metriä korkeat koiranpitkät. Mikä? Toista metriä korkeat koiranpitkät. Siinä se äiti, tämä on kuule 70 vuotta vanha. Omenapuu. Ai. Teki vähän se. Niin ja siinä oli viinimarjat ensin. Niistä ei ole enää. Tiedän, muistan vieläkin, minkä makuisia, kun me varastettiin. Jaa. No, moi! Käytiin tuolla. Hei.
kiinni. Aha. Veijo. No nyt se on pettänyt koko. Oi oi. Mitäs tolle nyt pitäisi tehdä? Mille? Rappuun pettänyt. Ikkunat ja niin. Koskinen. Koskinen. Kun jää. Ai jaa.